Kas näin. Ja nyt on Minnan vuoro tässä välissä. Sen jälkeen mennään käytännön harjoituksiin. Kiitos Tuula, ihan mahtavaa. Mun kissa ihmettelee täällä, että mitä toi kiljuu ja huokailee tuossa noin, kun tämä oli nyt tämä ääniharjoitus kissalle ehkä jotain vähän uutta. Ja varmasti tota jää käyttöön kyllä meikäläiselle, että mä todella paljon tarvitsen näitä sun oppejasi tässä itsekin. Mun oli tarkoitus kertoa pikkusen tässä ääniympäristöstä ja ääniympäristön vaikutuksista. Ja mä oon tosiaan Minna Huotilainen ja on tuossa Kikero Learning-verkostossa mukana, että suosittelen tulemista tänne meidän postituslistoille, niin saatte tietoa sitten aina näistä meidän tapahtumista. Ja mun olisi tarkoitus nyt sanoa muutama sananen tästä ääniympäristöstä ja miten ääniympäristö ylipäätänsä vaikuttaa oppimiseen. Ja nyt kun mä oon aivotutkija, niin mä puhun nyt tämmöisistä oppimisvalmiuksista tai oppimista mahdollistavista fysiologisista tiloista. Meillä on tässä tämmöisiä pikkuoppijoita tässä esimerkissä, ja nämä pikkuoppijat on sijoitettu tämmöiselle oppimisen U-käyrälle. Eli tuolla oikealla puolella U-käyrää meillä on hyviä fysiologisia tiloja. Semmoisia kehon tiloja ja mielen toiminnan tiloja, jossa oppiminen onnistuu tosi hyvin. Oppijat on tosi innostuneita. Heillä on sosiaaliset taidot parhaimmillaan, he haluavat tehdä asioita, heillä on paljon kysymyksiä, he haluavat oppia. Tämä on jokaisen opettajan unelma tietenkin, että olisi tällaisia oppijoita siellä luokassa ja meidän oppijoilla olisi tällainen fysiologinen tila. No, hyvää oppimista on myös sellainen rauhallinen, palauttava oppiminen, jossa tehdään jotain suhtkot yksinkertaista, mukavaa, opettavaista hommaa. Se voi olla vaikka niiden K-kirjaimien treenailua paperille, tai sitten se voi olla jotain muuta semmoista oppimiseen liittyvää, joka vaatii vähän harjoittelua, mutta kuitenkin jo sillä tavalla sujuu, että sitä voidaan tehdä eteenpäin. Ja se on myös hyvää oppimista. Ei ehkä niin suuria innostuksen tunteita kuin tuolla U-käyrän oikeassa yläkulmassa, mutta kuitenkin oppiminen etenee tosi hyvin. No sitten meillä on tuossa vasemmalla puolella U-käyrää sellaisia oppimisen tiloja, joissa oppimisessa on selkeitä esteitä. Siellä voi olla pelkoja, siellä voi olla koulukiusaamista, stressiä, siellä voi olla melua, siellä voi olla hermostumista, liiallista hälinää ja vilinää siinä oppimistilanteessa. Siellä voi olla väsymystä, kyynisyyttä, uupumusta, väsymistä siihen, että se oppiminen ei yksinkertaisesti suju. No tuossa U-käyrän alareunassa on vielä sitten unta, joka on tietysti oppimisen kannalta tärkeintä. Tosi tärkeä asia. Mutta nyt jos me puhutaan näistä luokkatilassa opettajan johdolla tapahtuvasta oppimistilanteesta, jossa nyt tämä opettajan äänenkäyttö on sitten tärkeä asia, niin silloin me ollaan joko tuolla U-käyrän yläreunassa tai sitten tuolla keskivaiheilla. Opettaja peilailee tietenkin sitä, mitä siellä luokassa tapahtuu, ja myöskin sitten oppilaat taas peilailee sitä, mitä se opettaja itse sinne luokkaan niin kuin omalla olemuksellaan välittää. Eli me voidaan laittaa tähän nyt vierekkäin niin kuin opettajan ja oppilaan omat tällaiset U-käyrät, että oppija on siellä jossain kohdassa omalla U-käyrällään menossa tuolla vasemmanpuoleisessa U-käyrässä, ja sitten opettaja on tuolla oikeanpuoleisessa U-käyrässä jossain kohdassa menossa. No, nämähän on nyt sitten yhteydessä toisiinsa, koska me ihmiset ollaan laumaeläimiä ja me otetaan koko ajan toisistamme mallia, tietysti tietoisesti, mutta tosi paljon myös tiedostamattomalla tasolla. Niin silloin tämä opettajan fysiologinen tila, missä kohdassa hän on tuolla U-käyrällä menossa, niin heijastuu niihin oppilaisiin ja oppilaiden tila siihen opettajaan. Ja nyt kun me puhutaan näin henkilökohtaisesta asiasta kuin omasta puheäänestä, niin silloin me puhutaan kyllä myös tosi paljon juuri siitä, että missä kohdassa U-käyrää ollaan menossa, koska meidän ääni toimii eri tavalla noissa U-käyrän eri paikoissa. Jos me mietitään ylipäätänsä meidän fysiologista tilaa, millä tavalla me huomataan toisista se hänen fysiologinen tilansa ja millä tavalla se meihin tarttuu, niin tietysti on näitä ihan fyysisiä ilmenemismuotoja, ja siellä on listattuna tuo puheääni.
se on tosi tärkeä vinkki meille siitä, että mitäs tuolle toiselle tyypille nyt kuuluu. Kuulostaako hän iloiselta, kuulostaako hän hermostuneelta, kuulostaako hän väsyneeltä. Nämä on kaikki semmoisia asioita, jotka me huomataan toisen ihmisen puheäänestä ihan älyttömän nopeasti. Se on sellainen taito, joka ihmiselle on kehittynyt, se on osa meidän sosiaalisia taitoja, että me osataan todella tarkasti myös täysin vieraista ihmisistä kuulla siitä äänestä, että mitä hänelle kuuluu. No toki myös sitten, kun mennään tuttuihin ihmisiin, niin se taito vielä tarkkenee siitä entisestään. No on muitakin tämmöisiä fyysisiä ilmenemismuotoja, meidän ilmeet ja eleet ja miten me seistään ja miten me liikutaan ja kuinka nopeasti me liikutaan ja miten aktiivisia me ollaan, minkälaisia asioita me tehdään. Nämä on myöskin sellaisia selviä ilmenemismuotoja siitä fysiologisesta tilasta. Sitten se, että millä tavalla me puhutaan, millä tyylillä, millä nopeudella. Ei pelkästään se, että minkälainen se ääni on äänen sävyltään, vaan myös se, miten sitä ääntä käytetään. Sekin, miten toinen ihminen hengittää, se on myös sellainen asia, joka paljastaa sitä fysiologista tilaa ja kertoo siitä meille. Ja vaikka me ei nyt sillä tavalla yleensä kiinnitetä huomiota ihmisten hengittämiseen, tai että me nyt tarkkailtaisiin, että no nyt se hengitti sisäänpäin, no nyt se hengitti ulospäin, ei me suhtauduta hengitykseen tällä tavalla, vaan meidän aivojen tämmöiset esitietoiset järjestelmät, jotka on tottunut koko ajan seurailemaan, että mitäs täällä muut ihmiset nyt tekee, ja mitäs ne nyt aikoo, ja minkälaisia suunnitelmia niillä on, ja niin edelleen. Ne on ne järjestelmät, jotka on tottunut myöskin monitoroimaan sitä toisen ihmisen hengitystä ja puheääntä. No sitten tietysti on näitä henkistä tilaa kuvaavia asioita, eli me voidaan puhua tietyllä tavalla, me voidaan käyttää tiettyjä sanoja, me voidaan yrittää jakaa niitä meidän omia ajatuksia ja tunteita, me voidaan kutsua niitä tunteita jollain tietyllä nimellä, me voidaan reagoida jossain tilanteissa jollain tavalla, ja nämä on kaikki semmoisia heijastumia siitä meidän ajatusmaailmasta ja meidän tunnemaailmasta, ja myös nämä tietysti tarttuu toisiin ihmisiin. No nyt jos me halutaan sitten tehdä tälle meidän puheäänelle jotakin, me päästiin tossa jo vähän harjoittelemaan, niin me halutaan siis lähteä muokkaamaan sitä fysiologista tilaa. Eli me halutaan sinne, missä se oppiminen onnistuu hyvin, me halutaan sinne, missä se ääni toimii hyvin, missä meidän keho kokee hyvinvointia ja missä meidän mieli kokee hyvinvointia. Jos tuolla U-käyrällä sitä tilannetta kuvataan, niin silloin se tarkoittaa niitä oikealla puolella olevia U-käyrää olevia tiloja, missä ihminen on joko hyvin innostunut ja tempautunut mukaan tekemään asioita, tai sitten hän kokee semmoista tavallista, rauhallista asioiden sujumista. No, millä tavalla puheääntä muokkaamalla näitä asioita voitaisiin nyt sitten muuttaa? Tämähän on tämmöinen muna tai kana ongelma. Eli toisaalta nämä fyysisen toiminnan ja fyysisen olemuksen asiat heijastelee sitä sisäistä mielentilaa ja sitä fysiologista tilaa. Ne on vähän niin kuin merkkejä siitä. Niistä voi vähän niin kuin ennakoida, että mitä tuolle toiselle ihmiselle kuuluu. Mutta samanaikaisesti nämä fysiologiset tilat myöskin ikään kuin tottelee tätä meidän fyysistä toimintaa. Eli kun me lähdetäänkin muokkaamaan meidän fyysistä toimintaa, me lähdetään tönäsemään sitä fysiologista tilaa eri suuntaan. Ja sitä me juuri nyt haetaan näillä meidän ääniharjoituksilla. Sen takia näissä ääniharjoituksissa käytetään myös kaikkia näitä ilmeitä ja eleitä ja liikkumista ja me haetaan sitä avautumista ja niin edelleen, jotta me saadaan se fyysinen toiminta mahdollisimman paljon muistuttamaan sitä, mikä se olisi siinä optimaalisessa fysiologisessa tilassa. Eli tässä on tämmöinen niin kuin kahdensuuntainen vaikutus, että toisaalta se fysiologinen tila määrittää, miten me puhutaan, miten me toimitaan, miten me liikutaan, mutta toisaalta sitten taas se meidän liikkuminen ja se puhuminen ja se toimiminen muokkaa sitä fysiologista tilaa. Eli nyt jos me ei olla yhtään tietoisia näistä asioista, jos me ei olla koskaan ajateltu, että meidän keholla ja mielellä on erilaisia toiminnan tiloja ja että meidän toiminta ja puhuminen ja liikkuminen vaikkapa stressaantuneena tai hermostuneena on erilaista kuin silloin, kun me ollaan hyvällä mielellä ja innostuneita. Jos me ei olla koskaan tultu tätä ajatelleeksi,
niin tämä järjestelmä toimii omia aikojaan. Eli aina kun meidän fysiologisessa tilassa tapahtuu muutoksia, se heijastuu aina siihen, miltä se meidän liikkuminen näyttää, miltä se meidän puhuminen kuulostaa ja niin edelleen. Mutta kun me tullaan tietoiseksi tästä linkistä, niin silloinhan me voidaankin lähteä käyttämään tätä työkaluna. Eli me voidaan lähteä muokkaamaan sitä tapaa, millä me liikutaan, sitä tapaa, millä me puhutaan, ja sitä kautta tönimään myös sitä fysiologista tilaa vähän eri suuntaan, vähän sinne suuntaan, minne me halutaan olla menossa. Ja opettajana tietysti tämä on tosi tärkeää, koska me tartutetaan sitä koko luokkaan. Me ei olla vastuussa pelkästään siitä meidän omasta fysiologisesta tilasta, siitä meidän omasta äänenkäytöstä, siitä meidän omasta kehon käytöstä, vaan me ollaan siellä tietysti mallina kaikille oppilaille ja tartuttamassa heihin sitä saman tapasta puhetapaa, saman tapasta kehon käyttämisen tapaa. Eli siinä onkin ehkä vähän isommistakin asioista kysymys kuin pelkästään opettajan oman äänen jaksamisesta tai omasta hyvinvoinnista tai tällainen, vaan siinä on kysymys myös siitä ihan koko luokan yhteisestä hyvinvoinnista. No sitten mä haluaisin vielä tähän loppuun sanoa asioita, jotka on vähän toisenlaisia. Eli nyt mä puhuisinkin vähän meidän kuulojärjestelmästä ja siitä, että miten me kuullaan. Tässä on tämmöinen hauska kuva siitä, kun koululuokka on päässyt metsään. Siellä istutaan metsässä ja tehdään koulutyötä ihan samalla tavalla kuin luokassakin tehtäisiin. Eli siellä viitataan ja niin edelleen. Ja tämmöistähän taitaa muuten olla tällä hetkellä aika monella ala-asteella ja yläasteella toi koulunkäynti, että aika mielellään lähdetään sinne ulos tällä hetkellä opiskelemaan, ja sehän onkin loistava oppimisympäristö. Nyt se, mikä on mielenkiintoista tämmöisessä ulkotilassa, semmoisessa tilassa, jossa on maa, joka on vähän tommoinen epätasainen, siellä on vähän vaihtelevanlaisia kaikkia materiaaleja, siellä voi olla vähän hiekkaa ja vähän kasvillisuutta ja vähän kiviä ja muuta tällaista. Se ei ole suinkaan tasainen ja asfaltoitu, tai se ei ole esimerkiksi koulun luokan tasainen lattia, vaan siinä on tuommoista vaihtelevuutta. Tässä tilassa ei ole seiniä, eli ääni kantautuu todella, todella kauas tässä tilassa. Joku voisi kuvata sitä, että ääni hukkuu jonnekin. Että on tottunut niiden seinien auttavaan kaikuun, että on helpompi puhua, kun se ääni kuuluu hyvin siellä suljetussa tilassa. No täällä tilassa se ei kuulu yhtä kauas, yhtä helposti. Sitten täällä on näitä heijastavia pintoja. Täällä ei ole niitä heijastavia seiniä, mutta sieltä nyt näkyy vähän tuollaisia puita ja muita, jotka on tuolla pikkusen kauempana, ja niistä varmaan ne äänet pikkusen myöskin heijastuu takaisin, mutta ei ollenkaan yhtä voimakkaasti kuin mitä luokkatilassa esimerkiksi. No nyt se, mikä tässä opetustilassa on tosi mielenkiintoista, niin on juurikin se, että tämähän on se tila, missä ihminen on oppinut kuulemaan. Siis ihmislaji on kehittänyt tämän kielellisen kommunikaation. Eli sen tavan, millä me käytetään ääntämme kommunikoidaksemme, puhuaksemme näissä tämmöisissä akustisissa olosuhteissa. Ei ollenkaan sattumaa, että meidän puhe on tietynlaista. Meillä on tietysti tietyn korkuinen puheääni. Se johtuu ihan tästä anatomiasta, että meillä on se tietyn kokoinen päällä se kurkun pää ja tietyn mittaiset ne äänihuulet. Ja se määrää sen, että millä äänenkorkeudella me suunnilleen silloin mukavasti pystytään puhumaan. Mutta sitten missä se sijaitsee, se informaatio siitä, että mikä sana toi nyt oli, minkä toi sano, tai mikä äänne oli kyseessä, niin se ei suinkaan määräydykään täältä kurkunpään anatomiasta, vaan se on sitä työtä, mitä me tehdään täällä suussa. Liikuttelemalla kieltä eteenpäin ja taaksepäin ja ylöspäin ja alaspäin me pystytään muodostamaan eri äänteitä. Ja näillä eri äänteillä on kaikilla sitten oma taajuusspektrinsä, ja siitä me ne tunnistetaan. Mutta ne erot siellä taajuusspektrissä sijaitsee ihan tietyillä taajuuskaistoilla, siellä kilohertsin, 2 kilohertsin paikkeilla. Siellä on se olennainen tieto siitä, että mikä ääne oli kyseessä. Ja sitten jos me puhutaan konsonanteista, niin vielä vähän sitäkin korkeammilla taajuuskaistoilla. No tämä ei ole sattumaa, vaan tämä johtuu nyt toisaalta meidän ääntöelimistöstä ja toisaalta siitä akustisesta ympäristöstä, jossa me se puhe keksittiin. Se on juuri toi ympäristö, joka tuossa nyt näkyy. Tuossa ympäristössä tietyt taajuudet
heijastuu, voimistuu, tietyt taajuudet katoaa. Matalat taajuudet katoaa jonnekin, ne ei voimistu tuossa ympäristössä, ja me pystytään hyvin kuulemaan, meidän kuulokäyrä on sen muotoinen, että me pystytään hyvin kuulemaan niitä kilohertsiä, 2 kilohertsin taajuisia ääniä, ja niihin me kiinnitetään meidän huomiota. No, tältä se kuitenkin sitten joskus näyttää se opetustila, missä istuskellaan, eli näissä olosuhteissa meidän pitäisi pystyä viestimään, meidän pitäisi pystyä saamaan selvää siitä, mitä siellä luokan edessä se opettaja nyt sitten puhuu, ja hänen pitäisi saada äänensä kuulumaan koko tälle porukalle. Akustisesti tämä tila on aivan erilainen kuin se, mihin meidän kuulojärjestelmä ja ääntöjärjestelmä on alun perin kehittänyt tämän puhekommunikaation. Ensinnäkin tässä tilassa syntyy tosi helposti turhaa ylimääräistä melua. Täällä on paljon kovia esineitä, pulpetteja, lattia on kova ja niin edelleen. Syntyy kolinaa, kun ihmiset pikkusenkin liikahtelee. Täällä on paljon ihmisiä paikalla, täällä on kovat seinät, ne heijastelee näitä meluääniä. Ja sitten sieltä luokan edestä pitäisi saada siitä opettajan puheesta selvää. Ei ole ihme, että tämä tehtävä on aika haastava. No, mitä tässä nyt voidaan tehdä, niin tietenkin nuo kaikki Tuulan mainitsemat asiat, että jos on oma luokka, niin siellä pystyy tekemään järjestelyjä, sulkemaan hurisevia laitteita ja miettimään sitä akustointia. Eli jos ajatellaan akustointia, niin se vaikuttaa tietenkin siihen, että miltä tuntuu puhua siellä. Eli miten se puhuja itse, jos se opettaja vaikkapa puhuu siellä edessä, niin miten hän kokee, että hänen puheestaan saa selvää. Se vaikuttaa aivan suoraan siihen, että miten hän tulee käyttämään sitä ääntä. Sitten myöskin puheen kuuluvuus. Eli jos itse kokee, että se ääni ei kuulu kunnolla siellä tilassa. Silloin käy sillä tavalla, että alkaa helposti puhua vähän kovemmalla äänellä, jotta siellä takarivissäkin sitten kuultaisiin. Jos tätä jatkaa nyt sitten monta tuntia päivässä ja monta vuotta putkeen, niin seurauksena on kyllä ääniongelmia, voin arvata, mutta seurauksena on myös se, että se vaikuttaa niiden oppilaiden fysiologiseen tilaan. Eli pikkusen tulee sellainen ehkä hälyttävä olo, kun täytyy niin kovasti korostaa koko ajan sitä, mitä on sanomassa. Ei ole semmoinen olo, että tässäpä me reippana nyt vaan opiskellaan ja kaikki on hyvin, vaan eikö joku tunnu olevan vähän pielessä, kun täytyy sillä lailla kovemmin puhua? Ja sitten tietenkin siinä on vielä tämä kaksisuuntaisuus, että oppilaat reagoi siihen puheen ymmärrettävyyteen ja kuuluvuuteen. Eli jos näyttää siltä, että oppilaat ei oikein kuuntele tai ei oikein saa selvää tai sanoo koko ajan mitä, niin se aikaansaa entistä enemmän sitten sitä, että se opettaja rupeaa siellä painamaan sitä ääntänsä ja yrittää puhua kovempaa kuin mikä olisi hänelle luonnollista. No, akustointia on tutkittu paljon ja täällä taitaa olla muutamia akustiikan alan ammattilaisiakin linjoilla, että tietää näistä enemmänkin kuin minä, mutta tässä näkyy näitä muutamia tärkeitä akustoitavia pintoja luokassa. Katto on tietenkin tärkeä akustoida ja tosi monessa suomalaisessa koululuokassa katossa on akustiikkalevyt. Mahtava juttu. Tuolla ulkomailla, kun näkee koululuokkia, niin se on suuri ihme, että akustointilevyjä olisi käytetty. On tärkeää, että sitä akustointia on ehkä enemmänkin kuin pelkästään siellä katossa. Eli halutaan pehmeitä materiaaleja muuallekin siellä yläreunoissa. Seinän ja katon rajassa on hyvä olla enemmänkin akustointia. Takaseinässä on hyvä olla pehmeitä materiaaleja. Ja myös siinä puhujan lähellä on hyvä, että siinä on myös pehmeitä materiaaleja. Jos siis sitä omaa luokkaa siellä joutuu akustoimaan, niin on hyvä siis pyytää, että en tyydy siihen, että akustiikkalevyt on vaan katossa, vaan haluan niitä lisää vaikkapa sinne seinien yläreunaan tai johonkin muuhun sopivaan paikkaan. Ja sitten sinne takaseinälle kannattaa sijoittaa niitä pehmeitä pintoja. Sitten jos kuuluu sinne luokkaan melua, esimerkiksi käytävältä kuuluu kolinaa tai ruokalasta kuuluu melua ja kilinää, niin sen melun vaimentaminen kannattaa tehdä siellä tilassa, missä se melu syntyy. Eli lisää akustointia sitten myös sinne käytävälle ja myös sinne ruokalaan ja niin edelleen. Tähän loppuun nyt sitten vielä opettajan äänenkäyttömanifesti. Mun mielestä jokaisella opettajalla pitäisi olla oikeus käyttää
omaa ääntänsä terveellisellä tavalla, terveellä tavalla. Opettajan äänen olisi tarkoitus kestää vuosikymmeniä. Eli tämä on semmoinen asia, mikä kyllä pitää ottaa huomioon jo sieltä ihan opettajan uran alkumetreiltä lähtien. Opettajalla pitäisi olla puhuessa semmoinen rento olo, semmoinen tukeva maadotettu olo, semmoinen, että tämä lattia on tässä mua varten ja tässä mä vaan oon ja puhun, eikä ole mitään hätää tässä tilanteessa. Aina on hyvä muistaa, että akustiikkalevy on halpaa. Moni sanoo, että se on kallista, jos 50 neliö maksaa, mutta mun mielestä se on kyllä todella halpaa, jos sitä vertaa vaikkapa äänihuulitulehdukseen tai johonkin muuhun vastaavaan sairaslomaa aiheuttavaan ääniongelmaan. Eli kyllä se lopulta kuitenkin on tosi halpaa. Tässä oli mun manifestini tästä opettajan äänen käytöstä ja nyt mä siirrän pallon takaisin Tuulalle ja odotan todella noita jännittäviä uusia harjoituksia, mitä me kaikki tässä varmaan tarvitaan.